Teen tällaisen videon, missä mä esittelen meidän traktoreita. Tässä on hieno traktori. V8. Fortson Supermajori. Kaikki herkut. Ja mennään nyt seuraavaan traktoriin. Sitten siinä on Ford 8210. Ja siinä on lietekärry perässä ja olen tälläkin ajanut aika paljon tällä. Sitten mennään seuraavaan traktoriin. Sitten tässä on tällainen Valtra A93. Siinä on vähän pienempi traktori. Siinä on sekoitin perässä, jolla sekoitetaan noita kaivoja. Mennään seuraavaan. Tässä on meidän toinen Valtra, iso Valtra. Siinä on paalaaja perässä. Tää on se traktori, missä siinä videossa, missä mä kynnin. Tää on se traktori, millä mä kynnin. Mennään seuraavaan. Sitten siinä on Fiat 790 DT. Tää on mun lempiraktori. Siinä on rehuleikkuri perässä ja tää on tosi hieno mun mielestä. Sitten siinä on tällainen Ford 6600. Siinä on kärry perässä ja siellä on tätä viljan tällaista pölyä, mitä siitä tulee. Mennään seuraavaan. Tässä on tällainen 5-tonninen hieno traktori. Siinä on pöyhin perässä. Ja siinä on etukuormaa. Ja sitten täällä ei kunnon näy, mutta pikku verkku. Ja täälläkin mä oon vähän ajanut joskus. Mutta joo. Aion lopettaa tämän videon tähän ja laittakaa sit kommentteihin, että mitä videoa haluatte nähdä. Sitten mä voin tehdä sitä. Se on moro.